Mietin nyt vielä. Mä pärjään paremmin ilman sua. Mutta sellaista sekoilua tällä kertaa. Jumaliste! Meillä ei Lasse ole aikaa maidolle ja makkaralle. Hani ja Kalle on homoja. No onhan ne vaarassa munata itsensä oikein perusteellisesti. No sä kuulit, mitä ne puhuu. Sampolla on joku uusi tyttö. Ties mikä hämäkki se oikein on. Koitan jo rauhoittua. Mä olen ihan Ihme mies! Ne kaksi lähti persi vakoiluhommi ilman meikäläistä. Ja minä olen sentään niiden hommien asiantuntija. Uskallanko edes kysyä, mitä sulla on mielessä? Lasse, Niin. on vaan yksi asia. Pillu, se on aina mielessä. No mutta, miten teillä meni Nadian kanssa? Tappoittes. Mutta sehän olitte sillä Hydrojumpassa. Nadia, kerropas, kenet sä siellä näit? Siellä oli yksi Nadian kaveri. Mutta hei, Tää tarvii koko ajan joka asiasta vääntää. Kuka kaveri siellä oli? Niin. Sä tapasit kuitenkin Ossi. Enkö oo oikeassa? Mitä? Häh? Kakka tai kakka tai kakka. Eihän sulla ole sellaista kamua. Nyt muuten haisee kakku. Mut hei, mä unohdin, että Mun auto on kadonnut. Nyt tehdäänkin rikosilmoitus. Haluatko hypätä mun reppuselkään? Joo, mikä se? Mennään. Sitten takkia päälle. Lassen. Se on niin suuri. Piljumppa välineitä Keravalla. 100 tonnia! On siinä kepellää hinta. aikamoista kiskontaa. Halvemmaksi tuli se maksaa nyt 30 euroa Hydrojumpasta. Nadia kiltti. Minällä ei tarvitse tollaista loseria yhtään mihinkään. Ei me voida jatkaa niitä etsintöjä sit, kun me tullaan takaisin. Ovi auki! Moi. Nyt sä hippiäinen pysyt erossa Kallesta. Onko selvä? Häh? Sieviselle jäi Mansikkaa. Luojan kiitos. Nadia, kato, kiskeli löytyy. Ei, vähän voisin pitää huonoa seuraa Nadialle. Niin sä voisit Paistaa pullat itse. Oikeesti. Enhän mä nyt tosissani. Kiitos. Nadia, kerropas tälle Kiselille, että ketä siellä seikkailupuistossa oli? Oliko siellä Poliisi. Oliko siellä Maahanmuuttaja. Oliko siellä ketään Homoja. Op. Sä saatte tisseli heti. Sä kerrot mulle, että oliko Jutta siellä. Mä kuulin, kun sä sanoit Osteri Ossi. perhanan tyttö. Voi perhana sun kanssas. Anna tulla vaan, ja mieluummin totuus. Haluut sä tän kissan vai Haluut sä turpaas? Mitä täällä tapahtuu? No se tyttö ärsytti mua ihan tahallaan. Oot sä muuten huomannut, tyttö, että sulla on sellainen vaikutus, että sä karkotat ihmiset ympäriltäsi? Moi. Kuules, tyttö, älä sinä nyt... Mitä nyt? Mä en tiedä. Sulla ei ole mitään oikeutta räyhätä mun lapselle. Kyllä on! Se oli ihan peloissaan. No hei, mitä väliä? Vaan säikytit kuitenkin. Minkä takia? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? No onneksi se kaveri on vielä hengissä. Mä vaan halusin, että Nadia kertoisi totuuden. Minkä totuuden? Sen mäkin haluaisin kuulla. Mun asiat ei kuulu pätkääkään sun. Sä houkuttelit mut hakemaan pyykköjä ihan vaan sitä varten, että sä voit jäädä sen kanssa kahdestaan. Mutta kun se raivo se tulee, niin sitä on ihan mahdoton pidättää. Mä en todellakaan tiennyt, että se tarkoittaa pienen tytön kiusaamista. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Ei jumalauta. Piilotit sä sen pehmolelunkin ihan tahallas, että sä voit tuoda sen tänne takaisin ja leikkiä jotain sankaria. Veit sä siltä tisselin? Pakkohan mun on jotain tehdä. Tajuatko sä yhtään, kuinka tärkeää se on Nadialle? Kun mä oon vaan niin turhautunut. Pulla ja kahvi. Saa mut ihan sekasi. Mitä?
Miten ne nyt tähän liittyy? Mun ja Lassen välillä sattui pieni välikohtaus. Se petti mua! Ja vielä kahvinkeittiin menen kanssa. Et voi olla tosissas. Sä uhkailet täällä pientä tyttöä vaan sen takia, että sä olet mustasukkainen. Anteeksi! Otan sä nyt ihan pimeä.